Tervetuloa katsomaan ohjelmaa Tietotus ja elämä. Tänään tultiin tänne Keravalle ja tänäänkin on voitonpäivä. Tänään on pelastuksen päivä. Itse asiassa on tänne vappuaatto ja ihmisiä kovasti liikkuu. Me kiitetään Herraa siitä, että Herra, me saadaan tänä päivänä voittaa sieluja täällä ja kiittää Herra siitä, että sä oot lähettänyt meidät, että me saadaan julistaa evankeliumia, ilosanomaa kaikkeen maailmaan. Viedä se sanoma tänään tänne Keravalle Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Päivää rouva, hyviä uutisia. Jeesus rakastaa sua. Uskotko Jeesukseen? Okei. Päivää rouva. Ilosanomaa Jeesuksesta. Joo, joo, kiitos, kiitos. Siunattua päivää sulle. Joo, joo. Okei. Siis kaikki on sovitettu, mutta kaikki on vielä pelastunut. Ja ihminen pelastuu. Tiedätkö, miten ihminen pelastuu? Oletko miettinyt? Mä oon kuullut sen kyllä. Joo. Mutta se on oikeastaan... Jeesus sanoi, että jokainen, joka tunnustaa hänet ihmisten edessä, mäkin olen ihminen, niin hänkin tunnustaa sen ihmisen Jumala edessä. Ja roomalaiskirja sanoi, että sydämen uskolla ja suun tunnustuksella ihminen pelastuu, kun se tunnustaa Jeesuksen Herrauden. Niin Jeesus tulee asumaan sen ihmisen sydämeen ja alkaa siunaa sen ihmisen elämää. Se toimii tällä tavalla. Se on näin se toimii. Ja sitä mä haluan kysyä sulta, että voitko sä suulla tunnustaa Jeesuksen Herrasi. Voitko ääneen sanoa, että Jeesus on minun Herra? Jeesus on minun Herrani. Jeesus on minun Herra. Voitko sinä sanoa, että Jeesus on minun Herra? Jeesus on minun Herra. Moi, kun olet ihania. Joo, näin yksinkertainen asia. Saanko mä siunoa teitä tässä? Joo. Okei, okay, mä otan tuon pipon pois ja siunoan teidät tässä. Mikä sun etunimi on? Aino. Aila? Aino. Aino. Sun? Jasmin. Joo, mä kiitän näistä rakkaista siskoista, että on tänään ollut pelastuksen päivä. He ovat ottaneet sinut, Jeesus, vastaan sydämeen asumaan. Ja mä kiitän, Herra, mä saan julistaa heidän elämään, Herra. Sinun voima ja sinun rakkaus ja sinun ilo, Herra. Kiitos, Jeesus, siitä, että olet siunattu ja ottavat vastaan kaikki sen hyvän, Herra. Kaikki Abrahamin siunaukset Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, että sä oot heidän kanssa ja varjelet teitä pahasta ja pidät teistä hyvän huolen Jeesuksen nimessä. Aamen. Hieno asia. Kiitos, Herra. Hyvä rouva, tiesittekö Jeesus rakastaa sua? Onko tuttu asia sua? On. Saanko haastatella sua vähän? No mulla on vähän kiire. Okei, okay. Siunattua päivää. Haluan tietää, että onko Jeesus tullut sinun sydämeen jo? No en tiedä, minulla on aina on paljon on huono aikaa. Huonoa? Sitten Jeesus ei tullut vielä, kun Jeesus rakastaa sua. Se haluaa sulle hyvän elämän. Jeesus on elävä Herra, hän on sovittanut sun synnit siellä Golgatalla. Raamattu sanoi, että Jumala oli Kristuksen ja sovitti koko maailman. Jeesus on se elävä Herra, mikä ylösnoussut. Ja hän haluaa tulla sun sydämeen ja siunata sun elämä. Mikä sun etunimi on? Sita. Sita? Okei. Okay. Hei, Sita, voitko sanoa ääneen tässä, että Jeesus on minun Herra? Jeesus... Ei sitä tarvii sanoa heti. Se... Jeesus on minun Herra. Herra. Aamen. Nyt se on tullut sun sydämeen. Se asuu sun sydämessä ja siunaa sun elämä. Nyt jos tulee jotain ongelmia sun elämään, niin sitten sä sanot, Jeesus, auta mua. Jeesus, auta mua. Mä tarvitsen sun apua nyt. Minä aina rukoilen ja sanon, mutta ei auta. Kyllä, se auttaa. Nyt se auttaa, kato, kun sä oot tunnustanut hänet Herraksi. Jeesus on Herra. Sä olet siirtynyt pimeydestä valkeuteen. Sä oot uusi luomus Kristuksessa. Jumalan sanan mukaansa. Onko sulla muuten Raamattua? Eikö? Mä annan sulle Johannaksen evankeliumi, ole hyvä. Ja sitten ala lukemaan. Täällä, eikö oli evankeliumi? Okei. Okay. Mitä? Eikö ole täällä on evankeliumi? Okei, okay, joo. Onko? Mikä? Eikö oli se evankeliumi kirkko on tämä? Vai missä se on? Minä olen, me ollaan Sipossa. Mä annan tämänkin sulle. Tuossa on mun puhelinnumero. Sipossa on seurakunta. Ja sitten täällä on Situseurakunta. Ja sitten on... Joo, minä menen Sitissä välillä. Okei, okay, hyvä. Hyvä. Välillä meni, mutta välillä en tiedä. Minä ei vielä kastetu ja ei sille minä. Joo. Mutta kannattaa mennä kasteelle ihan oikeasti. Kasteelle. Upputuskasteelle. Tuu käymään siellä, mene seurakunnassa joskus. Joo, minä menen seurakunnassa, mutta minun asioita aina on. Sun pitää alkaa julistamaan, että sulla menee hyvin. Ala julistamaan ääneen sitä. Että mä olen todellinen voittaja, sä oot todellinen voittaja Kristuksessa Jeesuksessa. Mä onnistun kaikessa, mihin mä ryhdyn. Sun pitää alkaa puhumaan ulos sitä hyvää, mikä on sun sisällä. Hyvää. Ala puhua hyvää. Joo. Aamen. Aamen. Kiitos Herralle. Jeesus rakastaa sun. Uskot sinä Jeesukseen? Kyllä. Uskot Jeesukseen. Hei, saanko mä haastatella sua vähän? Eikö? Okei. Okay. Minä sain jo sen. Ai, sä oot saanut jo. Terve. Jeesus rakastaa sua.
Okei, siunattua päivää. Päivä rouva. Jeesus rakastaa teitä. Joo, sellaisen sanon. Okei, okei. Okei. Terve. Jeesus rakastaa sua. Ei, kiitos. Eikö? Okei, mikä siinä? Moi. Jeesus rakastaa sua. Hyvä. Hyvä. Kiitos herralle. Risti, kaulas. Joo, se on kaverin syntymäpäivälahja. Okei. Uskot sä Jeesukseen? Uskon mä. Oot se sun sydämeen ihan sun. Me kuvataan tuonne TV7 semmoista ohjelmaa kuin Tietoutuksen elämä. Hmm? Sopii sulle se? On se mulle ohjelma. Sopii, joo. Mutta sä uskot Jeesukseen. Jumalan uskot, että hän lähti oman poikansa, mikä sovitti koko maailman. Kiitos herralle. Voitko ihan ääneen tunnustaa hänet herraksi tässä minun edessä? Joo. Kun Jeesus sanoi, että jokainen, joka tunnustaa hänet ihmisten edessä, niin hänkin tunnustaa sen ihmisen isä edessä. Joo. Niin voitko ääneen sanoa tässä, että Jeesus on minun Herra? Jeesus on minun Herra. Oi ku ihana. Ole siunattu. Ja mä toivotan sulle hyvää pääsiäistä. Samoin ei semmoista kuin monella muulla on, mutta paremmin. No, mitä mä sanoin? Pääsiäistä. Ai kun vappua, joo. Korjataan. Mut oikeastaan pääsiäinen on parempi juhla meille kuin vappu, eikö se niin totta? On se tavallaan. Se on ylösnussumut Herra silloin. Aamen. Juu, hienoa. Hyvää vappua. No. Uskot sinä Jeesukseen? No oma tavallaan, mutta mä en ole kiihkouskoinen. Et ole kiihkouskoinen, mutta onko Jeesus tullut sun sydämeen kuitenkin? On tullut. Asuu siellä. On. Oi, ihana juttu. Hän haluaa siunata sun elämän myöskin tänä päivänä. Tiesitkö sä, kun Raamattu sanoi, Jeesus sanoi itse, että Matteus 10.32 sanoi, että jokainen, joka tunnustaa hänet ihmisten edessä, niin hänkin tunnustaa ihmisen isä edessä. Aava. Niin, voitko ääneen sanoa, jos uskot Jeesuksen, niin voitko ääneen sanoa tässä, että Jeesus on minun Herra? No se on mun Herrani. Jeesus on sinun Herra. Kyllä. Joo. Mä toivotan sulle kaikkea hyvää ja siunattua päivää ja hyvää vappua ennen kaikkea. Samaten teille kummallekin tasapuolisesti. Kiitos sulle. Hei, saanko mä teitä vähän haastatella? Me tehtäisiin ohjelmaa tuonne TV7, semmoinen ohjelma kuin Tietoutus ja elämä. Ja mä olisin kysynyt teiltä vähän, mitä mieltä te olette niin kuin Jeesuksesta ja Jumalasta? Kuitenkin tiedätte asiasta, mistä on kysymys. Tiedätte, että kuka Jeesus on, että Jumalan poika, mikä tuli tänne ja sovitti koko maailman. Sä olet tietoinen asiasta, sinä myöskin olette. Uskotteko te Jeesukseen, että hän on Jumalan poika, mikä sovitti maailman? En oikeastaan. Mihinkä sä uskot sitten? Mä uskon, että on niin kuin jotain, joku ylempi voima, mutta en usko Jeesus. Ylempi voima, mutta se ei ole Jeesus, eikä mä Jumala. Mä en tiedä, mikä se on. Entäs sinä? Uskotko sinä, että Jumala on olemassa ja Jeesus on elävä Herra? Se on tosi vaikea sumata Suomi. Joo. Onko sulla ollut mitään uskonnon käsityksiä aikaisemmassa elämässä? Mistä, kun sä oot tullut tänne Suomeen, niin onko sä uskonut johonkin, onko joku uskonto olemassa ollut? Do you have like a religion or something? Religion? Before you came to Finland? No. Ei ollut mitään aikaisemminkaan. Mulla on henkilökohtainen todistus tästä asiasta. Minä olin semmoinen, että mä sanoin aina, että mä en tule ikinä tarvi mitään Jeesusta elämää. Mä oon elänyt tosi huono elämä. Ja sitten 18 vuotta sitten mä sairastuin imusolmukysyöpään. Ja lääkärit sanoivat, että ne ei voi tehdä enää, miten se on mennyt luustoon se syöpä. Ja ne lähettivät kotiin kuolemaan. Mä en saanut mitään hoitoa. No, kun mä olin kuolemassa, niin mä ajattelin, että mä kysyn. Mulla oli yksi tuttu kaveri, kun tuli uskoon, niin mä kysyn siltä, että mikä tämä juttu on, että kuka se Jeesus on. Se sanoi, että Jeesus, sun pitää suulla tunnustaa Jeesuksen Herraksi, niin se tulee sun sydämeen asumaan ja se parantaa sut. Ja niin tapahtui mun kohdalla. Hän tuli mun elämään ja paransi mun syövä ja Jeesus sanoi mulle henkilökohtaisesti, vaikka mä nähnyt sitä, niin se sanoi mulle, että mun pitää mennä kadulle kertoa, tämä on rakkauden sanoma, ilosanoma. Jeesus on rakkaus. Hän rakastaa kaikkia. Hän haluaa hyvää tänne maailmaan. Paholainen on tässä maailmassa, mikä haluaa pahaa ihmisille. Ja tämä on niin kuin se idea. Ja se on oikeastaan niin, että mikään kirkko tai temppeli ei pelasta meitä, mutta Jeesus pelastaa. Hän tulee meidän elämään ja siunaa meidän tämän ajan. Ja sitten meillä on kerran ja kaikki ne elämä. Tämä on niin kuin se tuttu. Ja ihminen pelastuu, kun Jeesus sanoi, että jokainen, joka tunnustaa hänet ihmisten edessä, niin hänkin tunnustaa sen ihmisen isä edessä. Mä puhun tänään evankeliumista, itse asiassa evankeliumin julistuksesta. Ja me ollaan oikeastaan kuljettu aika pitkälle sitä apostolin ajoista siitä, kun lähti kulkemaan sinne viemään sitä sanomaa. Ja otan muutaman raamatun kohdan tuohon nyt ja me voidaan ymmärtää se asia, että,
Et on esimerkiksi semmoisia evankelistoja Suomessa, mitkä kiertää seurakunnissa uskoville ihmisille puhumassa, ja mun mielestä ne ei ole evankelista. Evankelisti on se, mikä voittaa sieluja. Eli se on ihan selkeä asia, ja meidän pitäisi ymmärtää, että se on tarkoitettu meille kaikille, eikä vain jollekin. Jeesus sanoo, että seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Eli me ollaan, hän on tehnyt jo sen kaikki, että hän ei niin kuin tee joskus tulevaisuudessa, vaan hän on antanut meille auktoritin, voiman ja rakkauden vieressä sanomaan kaikkeen maailmaan. Mä otan tästä muutaman raamatun kohdan, ja oikeastaan tästä asiasta olisi paljon puhuttavaa. Otetaan täältä Matteuksen evankeliumi ihan viimeinen ja luku 28. Täällä puhutaan 18 jakeesta eteenpäin. Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivassa maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsiksi kastamalla heitä isän pojan pyhänkin nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssa joka päivä maailman loppuun asti. Eli Raamattu on täynnä sitä, että hän sanoo meille, Jeesus sanoo meille, ja me katsotaan eteenpäin, niin roomalaiskirje sanoo siellä, tästä otetaan vielä ensin apostolin teosta, täällä sanotaan ensimmäinen apostoli 8, vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin saatte voiman, että tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa, Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Eli kun me saadaan Pyhä Henki, me ollaan saatu Pyhä Henki, ja nyt täytyisi vaan niin kuin lähteä liikkeelle, eikä enää niin kuin odottaa jotain, että mitenhän tässä käy. Otetaan vielä roomalaiskirje, ensimmäinen luku, Paavali puhuu täällä 16 jakeesta, sillä minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi, juutalaisille ensin, sitten myös kreikkalaisille. Sillä siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin kirjoitettu on, vanhurskaus on elävä uskosta. Ja sitten otetaan vielä sieltä, Pietarin kirjassa puhuu siellä, uskon päämäärä on sielujen pelastus. Eli hän on antanut meille auktoritin voiman viedä se sanoma, ja me tiedetään, että mä olen Kristuksen ruumis ja sinä olet Kristuksen ruumis. Ja sun täytyy niin kuin ymmärtää se asia, että hän ei lähetä enkeleitä pelastamaan niitä ihmisiä, vaan hän lähettää meidät uskovat ihmiset viemään sen sanomaan. Musta on tosi surullista, että mä tunnen paljon ihmisiä, mitkä koskaan on kertonut kellekään ihmiselle Jeesuksesta sanaakaan. Ja me ei todellakaan hävetä Jeesusta, ja me halutaan viedä se sanoma ja kertoa ihmisille siitä rakkaudesta, mitä me saadaan itse saatu kokea. Ja se on tosi tärkeä, meillä on tosi valtava todistusvoima siitä, että me voidaan todellakin viedä se sanoma. Ja me ollaan tuolla kadulla oltu, mä olen ollut siellä 19 vuotta, ja me joka kerta, kun me mennään sinne kadulle, niin aina me voitetaan sieluja siellä. Me ei voiteta ketään, mutta Jeesus voittaa meissä, kun hän asuu meissä. Me ollaan Kristuksen ruumis ja hän on meissä. Ja hän vaikuttaa niissä kohtaamisissa. Me kohdataan ihmisiä, me kerrotaan. Mulla on hyvin yksinkertainen tapa lähestyä ihmisiä. Mä sanon ihmisille, kun mä kohtaan ihmisiä, mä sanon, että Jeesus rakastaa sua, ja jos se pysähtyy, mä alan juttelemaan sen ihmisen kanssa siitä pelastuksesta. Se on tosi asia, että tänä päivänä ihmiset ei tiedä edes, miten ne pelastuu. Monta kertaa ihmiset sanoo, mä kysyn, että tiedätkö, miten ihminen pelastuu, mutta ei tiedä. Että ne vähän uskoo kyllä jotain, ja Jumalaan ja Jeesukseen, mutta ne ei tiedä, miten voi pelastua. Ja se on hyvin yksinkertaista. Otetaan Raamatusta ihan Raamatun kohtia siihen, mitä mä oon käyttänyt paljon. Me ollaan käytetty tuossa katutiimissä paljon sitä. Ja ensimmäinen tämä Matteuksen 10. luku ja 32 ja 33. Täällä sanotaan, Jeesus sanoo täällä itse, sen tähden jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isän edessä, joka on taivassa. Mistä tästä puhutaan? Tunnustamisesta puhutaan. Puhutaan siitä, että ihminen tunnustaa suulla Jeesuksen herrauden. Ja kun me tunnustetaan Jeesuksen herraus, me sanotaan, että Jeesus on minun Herra, niin myöskin se, mikä on maailmassa, eli vihollisen henki ja voima, ilmavallan hallitsija,
kuulee, se kaikki mitä meidän suusta tulee, mä olen paljon puhunut tästä asiasta, että kuinka tärkeä me puhutaan oikeita asioita, eikä me puhuta niin kuin valhetta, vaan me puhutaan sitä totuutta, koska Jeesus on totuus, hän on, meidän Herra on totuus, hän on persona, hän on totuus ja hän on se elämän lähde, minkä kautta meillä on pelastus. Meillä ei mitään muuta tietä olemassa kuin Jeesuksen kautta. Sitten otetaan vielä täältä toinen kohta. Roomalainen 10, se on hyvin tuttu kohta ja siinä oikeastaan selkeytyy tämä asia. Niin kuin Paavali puhuu täällä, Roomalainen 10, Paavali puhuu tästä asiasta, 10. luku 9, sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolesta herättynyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Eli mä uskon siihen asiaan, vaikka tässä on paljon vääntöä tästä asiasta, mä uskon siihen, että ihminen pelastuu, kun se kuulee evankeliumia, kerrotaan sille evankeliumia, kerrotaan mitä Jeesus on tehnyt, se oli siellä ristissä sun puolesta, sovitti sun synnit ja kantoi sun sairaudet siellä. Me kerrotaan se evankeliumia ja kun ihminen kuulee se evankeliumin, koska Jumalan henki vaikuttaa meidän kautta ja se suulla tunnustaa Jeesuksen Herraksi, me saadaan siunata se ihminen siinä paikassa, me saadaan julistaa hänen syntinsä anteeksi annetuksi, niin se siirtyy se ihminen pimeydestä valkeuteen. Siis tämä on totuus kuitenkin. Me tiedetään, että aika harvoin tulee, syntiset ihmiset tulee meidän seurakuntiin. Me kuvitellaan, että jotenkin, että me uskotaan siihen, että ne tulee meidän seurakuntaan, mutta me aika harvoin tulee meidän seurakuntiin syntisiä ihmisiä, vaan meidän täytyy mennä sinne, missä ne ihmiset on. Ja toinen asia on se, että me kuvitellaan, että kun me rukoillaan hirveästi, niin rukouksessa on valtava voima. Mulla ei ole mitään rukouksia vastaan. Mä itsekin rukoilen paljon. Mutta se, että meidän pitää ymmärtää, kun me ollaan rukoiltu, niin me sen jälkeen me mennään sinne kadulle kertoa niille ihmisille Jeesuksen rakkaudesta. Tai missä me kohdataan ihmisiä. Me kohdataan eri paikoissa ja on monta tapaa viedä se sanoma eteenpäin. Median kautta viedään paljon evankeliumia ja se on hyvä asia. Ja tämmöisissä massakokouksissa, missä on valtavasti ihmisiä, niin siellä pelastuu paljon ihmisiä. Niin kuin tässä hiljattakin oli taas semmoinen massakokous, mutta henkilökohtainen sielu, voittaja voittaa kaikki ne, mitä ei tule niihin tilaisuuksiin, mitkä ei katso niitä TV-ohjelmia. Ja me saadaan niin kuin se porukka, mikä on tuolla, kulkee tuolla niin, ettei ne vielä tunne Jeesusta, niin me saadaan heille viedä se sanoma. Ja voin sanoa, että me voitetaan vuodessa noin 3000, keskimäärin 3000 ihmistä tällä systeemillä. Pienellä porukalla me mennään joka viikosta, joka lauantaa, mutta vielä keskellä viikkoakin. Mennään sinne kadulle ja oikeastaan me ollaan voitettu tämän 19 vuoden aikana, niin kun jos lasket sitä Ojalan opin mukaan, niin me ollaan kymmeniä tuhansia ihmisiä saatettu Jumalan valtakuntaan. Ja se on se totuus. Me ei olla niitä pelastettu, mutta Jeesus meissä vaikuttaa se tahtominen ja tekeminen. Ja meidän täytyy todellakin uskoa siihen, että me halutaan olla niitä sanan saatte. Me halutaan viedä se sanoma kaikkeen maailmaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen, halleluja. Kiitos Elle. Shalom, rakkaat Jeesuksessa. Tervetuloa seuraamaan Tie, totuus ja elämäohjelmasarjan elämäosiota. Elämäosio kertoo uskovien yliluonnollisesti luonnollisesta elämästä siitä, kuinka Jumalan voima vaikuttaa meissä ja meidän kauttamme ja aiheuttaa elämässämme yllättäviä käänteitä, jotka eivät perustu ihmisviisauteen, vaan Jumalan voimaan. Minä olen Kirsi Toivola ja mulla on täällä kunnia vieraana Heikki Nieminen, rakas ystävämme Armovirta-seurakunnasta, joka on suureksi siunaukseksi ollut meille monessa asiassa, erityisesti käytännön asioissa. Hän on ollut pysäköinnin valvojasta lähtien ja sitten hän on myöskin erittäin vahvasti auttanut tässä seurakunnan uudelleen rakentamisessa niin, että se on tosi hienossa kunnossa tämä meidän seurakunta. Mutta Heikin elämässä on tapahtunut yllättäviä käänteitä ja mä aloittaisin Heikki ihan sun uskoon tulosta. Siinäkin tapahtui yllättävä käänne, kun sä olit menossa jonnekin ihan muualle. Voisit sä kertoa, miten se oikein tapahtui sun uskoon tulo? No joo, se alkoi silleen, että me oltiin menossa tänne Kouvolaan, piti lähteä sellaiseen rock-konserttiin. Mä olin tuossa Porvoossa silloin sellaisessa juoppupaikassa, mä oon meinaa entinen alkoholisti. Ja sitten se pihaan tuli sellainen maalattu pussi, missä oli joku virrankuva ja
mehän luultiin tietysti ilman muuta, että se on se, ja tungettiin siihen pussiin. No sit se pussi lähti, Serepi Harri ajeli sitä pussia silloin. Ja sit se meni tuonne Helsinkiin päin menevälle moottoritielle. Mä sanoin Harrille, että eihän tää Kouvola on meksi, ettei tää Kouvola on menossakaan. Tää menee Nuuresertin kadulle johonkin. Uskovasti siellä on joku evankelista, joku amerikalainen, mä muista sen nimeä, mikä se oli se kaveri, joka siellä oli. Mä sanoin, no mikä se, että mennään nyt sinne sitten. Oliko se muuten Armovirran pussi? Oli. Okei, aika hyvä, joo. Et katsotaan nyt, mutta siinä ei lukenut Armovirrat, mitä siinä on vaan maalattu sellainen joki siihen kylkään. Minä olen ihan varmasti, että toihan sen täytyy olla, kun se oli maalattu. Joo, okei. Sitten me mentiin sinne ja sitten mä muistan se Antti, se vaikutti tässä Armovirrassa silloin, mä muistan sen sukunimen. Ja se siellä pussi sitten kysyi, että kuka haluaa ottaa, niin kuin, että halutaan me ottaa Jeesus elämäämme. Mä olin siinä ensimmäisenä, pojat oli sitten mun takana siinä ja minä ajattelin, että eihän mä voi ottaa Jeesus elämää. Ja mä nyt menin, mullahan menee katuuskattavuus kokonaan, se ei pojat ota siinä takana. Niin. No sitten mä ajattelin, että no ei se mitään, että on se mennyt jo tähkin mennessä, otetaan vaan ja katsotaan nyt loppuun tämäkin näytelmä. Ja otin sen ja sitten pojat otti kyllä siinä takanakin sen Jeesuksen elämänsä, ettei siinä mitään. Ja sen jälkeen mulla on mennyt kyllä ihan hienosti, että se on tosiaan hieno homma, että mä otin sen Jeesuksen elämää. Niin siitä lähtien mun elämä on noussut ja nousee koko ajan. Joskus tuntuu, että mä en saa sit pieleen menee, vaikka mä yritän. Mutta sulla on hyvä sydän, se johtuu siitä, koska sulla on tapahtunut niin paljon ihmeitä, että mä mietin, että minkä mä valitsisin. Mutta mua kiinnostaisi tää sun, oikeastaan sun veljen elämässä tapahtunut asia, mikä tapahtui, kun hän oli sairastunut ja sitten hän oli sit jo sairaalassa ja sitten... Mitä siinä sitten tapahtuu? Hän oli Päijät-Hämeen keskussairaalassa. Joo, se oli silleen, kun siinä oli se verisyöpä ja se oli siellä Päijät-Hämeessä. Ja sitten se sieltä oli samana päivänä, kun me käytiin Aketassa, niin se olisi lähetetty jo tuonne Orimattilaan kuolemaan silloin. Ja Aketossa aamulla, kun me oltiin Iittiin lähtenyt, sanoi, että mitä mieltä sä oot, Heikki, että me mennään sun veljespuolesta rukoilemaan. Ja mä voin tietää, että mitä mieltä se on. Mut mennään katsomaan, että kai se käskee meidät pois sitten, jollei kelpaa. Joo. Me mentiin rukoilemaan sen puolesta sitten ja mä sanoin sille hoitajalle, kun mentiin, että mä oon sen Kaken veli ja tää on mun työnantaja, tää kaveri, että me mentäis rukoilemaan sen puolesta. Sanoin, että menkää vaan, me käytiin rukoilemassa ja siitä seuraavana päivänä se sitten oli, se siirrettiin Orimattilaan, niin hoitajat oli ihmeessä, kun se istuskeli sängyn reunalla ja pisteli velliä itse suuhunsa. Ja mutta mikä se hänen tilanteensa, miten hän reagoi siihen rukoukseen, kun te menitte sinne huoneeseen? Se oli ihan vihanneksena, että mä en tiedä, että onko se alitajunnassaan tai missään tajunnut sitä, mutta ei se ainakaan siinä niin ei nähnyt millään lailla, että se olisi meistä millään lailla reagoinut. Eli oliko hän koomassa? No mun mielestä se oli ihan täysin tajuttamana, että kun Ake otti sitä kädestäkin kiinni ja sanoi, että jos Kauko kuulet mua, niin purista mun kättä, että mä en tiedä sitten, että reagoitko se millään lailla siihen Aken kädenpuristukseen, sitä mä en tiedä. Aikamoinen juttu. Mikä se hänen sitten tilanne oli siinä verisyövän kohdalla? Minkälaiset hoidot siinä oli, kun ne oli siirtänyt hänet sitten Orimattilaan? Niin mitä ne oli päättänyt ne lääkärit hänen kohdallaan? Ne oli lopettanut kaikki hoidot siltä jo, että se lähetettiin niin kuin kuolemaan sinne, suomeksi sanottuna. Että... No sitten sen rukouksen jälkeen, kuinka kauan siinä sitten kesti, kun hän oli herännyt siitä? Se oli seuraavana päivänä jo pistellyt itse velliä siellä sängylle reunalla. Ne hoitajatkin ihmettelivät, mikä sille ukolle on tapahtunut. No miten sä ne vaimot sitten tässä, oliks hän, tämän sun veljen vaimo, niin oliks hän siinä läsnä tai tiesiks hän tästä asiasta, että kävitte rukoilemassa? No ilmeisesti, mä en tiedä, tiesikö se silloin heti sitä, mutta sen jälkeen se sitten tiesi. Ja sitten tuo mun velihan oli siitä otettu hirveän paljon. Sitten mun yli 90-vuotias äitimuori muistaa vieläkin tänäkin päivänä Akea siitä, että miten täysin vieras ihminen voi mennä toisen puolesta rukoilemaan. Joo. Mä oot, no se nyt vaan on sellainen mies, että se voi mennä. Aikamoinen asia. Ja sitten toi, mikä mulla on hieno juttu, että Ake, kun ei se ota missään vaiheessa sitä niinku itselleen sitä kunnia, kun sä sanoit, että ei se kuulu hänelle, että hän on siinä vaan ollut välikäsenä, että apu tulee tuolta herralta, että se ei hän pysty ketään parannamaan. Se on hieno homma minun mielestä siinä se. Joo. Ake sen itse tuo julki, että ei hän pysty parantamaan tätä, että Herra parantaa. No, miten sä koit sen, kun te rukoilitte tietysti yhdessä, niin tuliko sulle no, semmoinen... Silloin kun me lähdettiin sieltä, mä olisin voinut huutaa siinä pihassa, että tuo mies selviytyy kyllä siitä ja selviytyi.
Joo, hän pääsi sitten sairaalasta pois, eikö pääsi? Joo, ja sitten se oli kotona, että se meni, että joutui sitten rollaattorin kanssa siellä menemään, mutta joo, ihan hyvin pärjäli siellä, ettei sillä ollut mitään hätää siellä enää sitten. Kiitos Herralle. Tämä on Jumalan voima käytännössä ja me saadaan kiittää Jeesusta kaikesta hyvästä ja myöskin sinä. Heikki on, hän ei tietysti ole ihan tavallinen mies, koska hän on Jumalan mies, mutta Jumalan voima vaikuttaa meidän ihan tavallisten ihmisten kautta. Että Jeesus on niin ihmeellinen. Usko ei perustu ihmisviisauteen, vaan se perustuu Jumalan voimaan ja Jumalan sanaan. Jeesuksen täytettyyn työhön Kolkatalla, niin kuin mitä tapahtui Heikin elämässä ja Heikin elämässä, niin sinunkin elämässä voi tapahtua yllättävä käänne. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Amen. Glory to God. Amen. Rakas ystävä, tahdotko sinä tulla osalliseksi TV7 ja Armonvirta-seurakunnan sielujen sadonkorjuusta? Sillä meidän Herramme Jeesus sanoi, tämä valtakunnan evankeliumi pitää julistettavan kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille. Ja sitten tulee loppu. Ja näettehän, että viljapellot on vaalenneet leikattavaksi. Jokaisen meidän tulee kantaa vastuumme sielujen sadosta ja sadonkorjuusta. Paras tapa on tulla itse mukaan kadulle, sillä henkilökohtainen sielujen voittaminen tavoittaa jokaisen ihmisen kaikkialla henkilökohtaisesti. Myös ne, joilla ei ole uskovia ystäviä tai jotka eivät tule hengelliseen kokoukseen. Ja jos siihen lisätään yhteistyö median kanssa, sillä tämän ohjelmasarjan tarkoitus on varustaa suomalaiset sielujen voittamiseen ja lopun ajan sanonkorjuuseen. Jos siihen lisätään median yhteistyö, silloin me tavoitetaan jokainen ihminen kaikkialla. Parasta on tulla itse mukaan kanssamme kadulle, mutta sä voit myöskin osallistua juuri nyt kuormastossa soittamalla tukinumeroon 0600 100 77, 0600 100 77, ja silloin sä oot osallinen tästä sielujen voittamistyöstä ja Jumala ei jää velkaa sulle. Ojenna kätesi rohkeasti ja vastaa uskossa, sillä taivaaseen me ei voida ottaa mitään muuta kuin sieluja, sieluja, sieluja. Hei, ja vaikka sä olet profeetta, niin okei, mut voita sieluja. Ja jos sä oot opettaja, okei, mut voita sieluja. Ja jos sä oot pastori, okei, mut tee evankelistan työ. Tule mukaan kadulle tai tue sielujen voittamista taloudellisesti. 0600 100 77. Ole siunattu.